Tulee paha pallomenetys Riku Selanderilta. Asenun, loistava nosto oikeaan laitaan. Hosu mukana hyökkäyksessä, laitapuolustaja Kubron. Mikä on Hosun ratkaisu? Pelaa jälleen vasemman jalkansa vapaaksi. Laukaus lähtee ja 0-1. Hosu kauden toinen maali toiseen peräkkäiseen otteluun. Ja FC Lahti siirtyy tässä ottelussa 0-1 johtoon. 60. peliminuutti käynnissä Telia 5G-areenalla. Erinomaisesti käynnistetty tilanne. Asenun nostaa pallon oikeaan laitaan Hosulle. Ja hyvin siinä hyökkäyksessä on mukana tukemassa ranskalaispuolustaja Jean-Christophe Kubron, mutta Hosun ratkaisu on erinomainen. Plenty of pace on it. You've got the right way. But you ain't gonna stop that. That was a super penalty. Että tämä peli ei pääty tasoihin, vaan mennään samalla vauhdilla ohi. Uusi tilanne ja aivan samanlainen identtinen maali. Josu tällä kertaa maalin tekijänä. Lahti tulee kaksi kertaa minuutin sisään järjestään perättäiset hyökkäykset. Ja Lahti tulee maalin takaa-ajoasemasta ja menee maalin johtoon. Sekiri tasoittaa ja Josu vie joukkueen johtoon. Siinä kyllä VPS:n puolustus odotti, että jälleen se avustava lippu nousee, mutta eipä noussut tällä kertaa. Ja Martin Kompallaltakin vähän tuollainen näennäinen torjuntayritys. Josu maalin tekijänä, Lahti johtaa 2-1. Viimeksi pallon taivaan tuuliin. Mitä tekee tällä kertaa? Ja se painuu ylänurkkaan! FC Lahti on tullut tässä ottelussa tasapeliin. Kyllä on värikäs ottelu kisapuistossa nähty. 6 mitä toistaan hienoimpaa osumaa. Ja Hosu tuo FC Lahden 3-3 tasoihin 26 peliminuutilla. Kuopion palloseura on kyllä tehnyt tämän.